car drew alongside her. There were two men in the car. The one sitting next to the driver wound the window down and pushed her on her bike by putting his hand on her back. The bike fell over, and she was thrown to the ground with fatal consequences. That night, the young man's father buried the girl's body. Some of the people mixed up in the incident are still alive. They have changed their names and moved elsewhere. It's a trace. A great for me, and he lived and I think to myself, what a wonderful world. Yeah, yes, ours is like some love and clouds of white. For more than 10 years, the Finn Aulikki Plaami has amazed the world by acting as an instrument for dead singers. The best known of them include Louis Armstrong, Elvis Presley, and Mario Lanza. And over the years, the list of artists has continued to grow. On hearing Plaami, listeners have to consider whether her performances are a manifestation of musical brilliance, powerful auto-suggestion, or imitation skills, or are they perhaps indisputable proof of the existence of a spirit world? In January 1995, Aulikki and her husband Seppo had an unforgettable UFO experience. One morning they woke up to a brilliant light and saw a large UFO rise from the edge of the forest and float past their home. In the opinion of Ingrid Garbe, a singing instructor from Hamburg, there is no doubt that the artistry of Aulikki, who has had no singing training, is paranormal. The techniques of the singers who use her as their instrument are old-fashioned, and they all use her facial muscles in their different ways. Aulikki also assumes other personalities from beyond the grave, including Madre, a mother superior who exudes wisdom, and Carmen, who died at the age of 16, and acts as a kind of stage manager at the concerts. Esimerkiksi Elvis-kaveri hallitsee hyvin instrumenttia. Ja niin kuin meidän Madre-täti hallitsee hyvin instrumenttia. Mutta, ja Mario hallitsee. Silloin minulla ei ole semmoista, että minun pitää olla jatkuvasti koko ajan niin kuin siinä mukana. Mutta sellainen, joka hallitsee heikommin, ja silloin kun tulee uusi laulaja, niin silloin yhteys on heikompi vielä instrumenttiin, tämän laulajan ja instrumentin välillä. Silloin minä tarvin olla siinä koko ajan mukana, että jos laulaja, ystävä kadottaa yhteyden instrumenttiin, niin silloin minä olen valmiina siinä. Että silloin kun minä olen instrumentissa, niin silloin on niin paljon rajallisuuksia. Silloin kun minä en ole instrumentissa, niin minulla on kaikki tämä ja paljon muuta. Ei ole rajoja enää. Come
And it's sad. In the worlds of both music and paranormal phenomena, Aulikki Plaami's singing career is quite unique. A British music medium, Rosemary Brown, rose to fame in the late 1960s, but as a channel for dead composers. Aulikki's career as a medium began with a serious traffic accident, which caused her severe back and neck pains for 5 years. With the help of her husband Seppo's healing hand, she recovered fully. Although seeing her first spirit was a great shock, spirits have since then provided a pillar of strength in her life on earth. She feels great respect for a certain Dr. Herman, who uses her as an instrument in his healing work. Kaikkein tietysti epämiellyttävin, mitä minulla oli sitten se, näiden transsien jälkeen alussa, niin nenä vuoti, suusta tuli limaa, mä olin märkä kaikkialta, se oli hyvin epämiellyttävää ja mä ajattelin, että toiset kun näkee tämän, niin heistäkin varmasti on hyvin epämiellyttävää. Mutta niin vaan minua kehotettiin, että jatketaan tätä ja sitten kaiken lisäksi niin alkoi lauluharjoitukset. Mä ajattelin, että mitä tämä voi tämmöinen olla. Ja sitten mulle tuli jo välillä semmoinen tunne, että ei, että Seppo, että ol siellä vaan näissä asioissa, mutta eihän minun tarvi. Että siis se alkoi mennä niin yli minun järjen, koska mä en pystynyt itse minkäänlaista selitystä antamaan. Ja sitten kun yritti joltain pyytää jonkunlaista selitystä, niin selitykset oli kyllä semmoisia, että mä ajattelin, että no minun ei ainakaan päde. Niin taas mä vaan tunsin, että ei muuta kuin tästä vaan eteenpäin. Ja taas istuttiin ja taas oli kehityspiiri ja taas tuli musiikkia, taas tuli uusia lauluja. Fantastisia lauluja. Sanat oli ihan aivan todella kauniita, että mä ajattelin, että ei voi olla, että tuo tulisi minusta. Ja sama äiti oli aivan yllättynyt, sanoi, että kyllä hän tietää Aulikki. Kun minä sanoin, että tuleeko tämä minusta jotenkin. Äiti sanoi minulle näin, että kuule Aulikki, ei se tule sinusta. Että kyllähän oman tyttärensä tuntee. Ja äiti sanoi minulle, että se on niin suuremmoista, että jatka. Ja vielä tänäkin päivänä niin ilman minun läheisten tukea ja kannustusta, niin tämä olisi ollut varmasti minulle ihan liikaa.